Nyt tulee kysymys koskien venyttelyä. Kuinka monta kertaa viikossa kannattaisi venytellä? Ja kuinka pitkiä aikoja? Tosi hyvä, että tällaista kysytään. Mä sanoisin, että itse esimerkkinä, kun ohjaan lapsia ja nuoria paljon päivittäin, venyttelen monta kertaa päivänkin aikoina lyhyitä venytyksiä. Mutta se on kumminkin enemmänkin sellaista ylläpitävää, että päästään sitten, sanotaan, treeniä ennen, kun pyöritellään paikkoja, tulee lyhyitä venytyksiä, treeni loppuu ehkä vähän pidempiä. Mutta se on silti sitä, mikä ei välttämättä pistä niitä liikelaajuuksia siitä eteenpäin. Eli suosittelisin ainakin kerran, ellei muutamankin kerran, jos tuntuu, että on tosi jäykkä kroppa, niin ihan semmoisia treenejä, jossa ainoastaan venytellään. On se sitten joogaa, on se muuta liikkuvuustreeniä, että oikeasti päästään myös sitä ylläpitävästä liikkuvuustreenistä eteenpäin siihen, joka oikeasti sitten tuo niitä parempia tuloksia ja pystytään käyttämään voimaa paremmin. Päästään treenissä eteenpäin sen takia, että liikelaajuudet on kondiksessa ja pidetään kroppa kunnossa.